Morjesta. Taas pitkästä aikaa. Joo, taas on vierähtänyt vähän liian kauan viime videosta, mutta on pikkusen ollut huiskittaa taas niinku tällä meistä energiapuusektorilla. Viime videossa taisin vähän valitella sitä, että työmaita herätellä vähän niitä metsäomistajia myymään energiapuukohteita. No kyllä sitä on nyt ollut tulluna ihan riittävästi, että on ihan niinku tähän asti. Mutta hyvä niin. Joo, Kemerahan loppu, vanha Kemera. Kyllä tehdään niitä, haettiin niitä Kemera hakemuksia tehtiin tuossa sen Kemera aikaa ja nyt on sitten vuosi aikaa niitä tehdään ja matkatuki tulee nyt sitten ensi vuoden puolella voimaan ja no joo, siinä vähän niinku huonontuneen tuet ja verrattuna Kemeraan ja tukiehtoja ei ihan tarkkoja vielä. Sen minä luin tuossa, että 12 metriä niinku havupuuvaltaisilla leimikoilla ja oliko 15 metriä niin lehtipuuvaltaisilla leimikoilla jäävän puuston pituus hakkuun jälkeen. Tuki taisi olla, että oliko 200 se perustuki ja sitten jos sitä kerätään energiapuuta niin 100 siihen päälle 300. On se tyhjää parempi tietenkin. 450 oli entinen tuki, Kemera tuki. Kyllähän se jonkun verran pienentyisi. Energiapuun hintahan on pitänyt hyvästi nyt niinku pintansa, että pyöreän puun hinnat on ainakin tällä meidän seudulla vähän laskenut ja taitaa olla vähän joka puolella ja siitä niistä huipuista mitä ne oli tuossa. Mutta kylläpä ne varmaan siinä linjassaan tullaan pitämään niitä ja pysymään. Tää olisi kuitenkin puuta tarvii. Se on semmoista. Joo, tänä aamuna oli ihan rapsakka keli, vähän päälle 20 oli. Aamulla kun vapaaston pistin koneesta lämpäämään, niin siinä näkyy, että paljonko on koneella niin kuin lämpötilaa, niin 21 taisi olla siinä. Pohjata oli silloin alakusen näytti, että nyt tulee huipputalvi, mutta sepähän ne sulatteli sitten vesisateilla ja täällä meidän seudulla vesisateilla ja sitten lunta on jo pahimmillaan parikymmentä senttiä, niin ei enää nämä pakkaset mene tuonne liikkumattomaan maahan.
En tiedä, jotenkin on ruvennut tuntumaan sille, että kuivan kesän kohteet, niin suuri osa, tai sanotaan näin, että pehmeitä kohteita niin on helpompi kuivana kesänä tehdä kuin tämmöisinä talvina. Että näitä on nyt aika paljon ollut näitä pohjattomia tai hyvä niinku rautaa ei ole tullut, että semmosia talvia on ollut. Menee jo tuolla on sen verran. On jo vähän kuvio ulkopuolella. Napsitaan nyt tuosta vielä morassakat pinnan. Tämä on ihan pelkästään semmonen koko puukoho, että tästä ei niinku karsittua rankkaa. Tietysti tällä kohdalla nyt ei pysty tekemään sitä karsittua rankkaa, mutta monesti tuonne motolle ohjataan sitten ne kohteet, mistä tulee sitä. Sillä pystyy kyllä tekemään. Piti tarkistaa, että onko se tuo kamera päällä. Tos niin pitkään hakatusta videosta, että en mä enää muista ja osattu käyttää. Sitä Metka-hankkeeseen vielä, tai Metka-tukeen palatakseni, niin joo, sitä ei tarvii ennakkoon hakea, vaan se haetaan sitten toteutuneen toimenpiteen jälkeen. Tuossakaan se kulukko sen Nameran pohja. Mä oon tuossa koettanut kiikkua tässä Namera on niinku päällä. Sen verran on semmonen turvepohjainen tämä alue tässä, että tuohon kun menee tuohon Nameran pohjalle renkaat, niin aika syvään menee. Tuo. No vaan aina tuu kasa. Nippu aina pistettävä tuon toisen nipun kanssa tasalle, kun sitä ei paljon tuohon serviin tassalle tätä energiaa muuta. Tuolta nuo huonot
koivut pois tuosta. Tässä on kasvamaan tuo yksi koivutus. Paksu on tuo koivu, että tuota joutuu riskuttamaan monelta kantilta, että sovi poikki. Vähän niinku majaa. Siinä on tällä kelillä niin giljotiinin terät kyllä. Nää on kyllä niinku kovilla nuo kiinnikkeet. Joo, ei tässä kourassa on ollut kyllä moitteisia tuohon. Pajamies itse asiassa tuohon rupasi repiämään nuo tangot, mitkä on, mihinkä nuo osuu nuo joukokäsittelykäpälän niin se alkoi repiämään, niin tuohon tuli nisulolta sitten semmonen vaavikkeet. Ylös ja alas tuohon tuommoiset kolmiopalat, niin luulenpa, että kestävät nyt tuossa. Liian pieniä, ehkä tässä nämä osa näistä kuustunut sopisi tulla olemaan, mutta ei paljon tule painoa noista, mutta vaan siistimmän näköinen.
ei rupea yrittämään katsoa niin paksu, että antaa olla. Antaahan olla se. Moottorisaalla kun tuo. Tuommoinen. Mutta eiköpähän tässä pitää nyt ottaa lähderiin taas videon tynkään. Niin pitää koittaa vaan aina vähän useammin laittaa tuon YouTubeen. Mutta silloinpa älä mennä. Se on moro.